terveiset Lontoosta. Joskus pitää kisamuksen lähteä työmatkalle. Ja silloin onkin hyvä, että kaikkikin kyyditykset on kunnossa. Eli vinkkinä voi sanoa sen, että kuljetusringit on tosi hyvä pelastamaan niissä tilanteissa, kun itse ei ehdi. Ja tapahtuu, se on aika ekologista, että ei kaikkia jutut aja samaan paikkaan, vaan yksi auto käy voimassa tyttöjen matkan varalta. Mä jatkan kohta lisää, kunhan pääsin täältä liikenteestä pois. Totta kai tytöt on jo 14-16-vuotiaiden ryhmässä sen verran isoja, että ne pystyy kulkemaan myös julkisilla. Mutta varsinkin iltaisia on tosi paljon niin turvallisempaa käydä hakemassa tytöt harkoista, ja sitä paitsi hikisenä on ikävä matkustaa vaikka bussissa. Niin. Yksi hyvä vinkki, mitä mä kimppakyydestä huolta, on perustaa yhteinen pappiryhmä. Niin sit siellä voi tehdä ehdotukset, kuka kuskaa milloinkin ja kuka pystyy kuskaamaan ja kuka on milloinkin, jos on työreissulla. Siinä on se hyvä puoli, että silloin kaikki on ajan tasalla, eikä siihen kannattaa liittää mukaan niin kimppakyyti vanhemmat ja sitten voimistelijat. Ja sit on juttu kimppakyydessä tosi tärkeää on siis se, että olethan empaattinen, että pidät huolta siitä, että kaikki kyyditykset menee niin kuin tasapuolisesti, ettei tule mitään sit pahaa verta tai pohdintoja siitä, kuka kuskaa eniten. Aina löytyy niitä kilttejä ihmisiä, jotka tarjoutuu tekemään kaikki, mutta muista, sullakin on omat velvollisuudet oman voimistelijan urheilun kyydittämiseksi. Kisakyydit. Ne voi hoitaa myös kimppakyydeillä. Mut jos mennään vähän pidemmälle, on varmasti kaikille miellyttävämpää, että mennään sitten kotimaassa bussilla ja sitten ollaan ulkomaille, niin ne onkin ihan toinen juttu. Niistä mä en hirveästi tiedä. Meidän joukkue ei hirveästi ulkomaankisoissa ollut. Mutta kisakyydeissä kannattaa niin kuin vähän miettiä sitäkin, että silloin saatetaan tulla mukaan niin kuin vanhemmat, että perinteinen määrä autoja ei kenties riitä. Mutta kaikki nämä ratkee ja yleensä joukkuejohtaja pohtii näitä kyydityksiä, kuka vie ketäkin ja kuka menee milloinkin ja missä pitää olla ja näin poispäin, että ei tarvitse muuta kuin ilmoittautua vapaaehtoisena riviin vanhempana, niin hei vaan! Vielä tsekkasin noin mun eiliset videot ja mä totesin, että kun mä olin hotellihuoneessa sit tehnyt ton yhteenvetopäivityksen ilman meikkiä, niin mä voin sanoa, että siinä meni mun raja, mun on pakko tehdä tää uudestaan. Eli tähän tulee tämmönen pieni ajallinen niin kuin klappi, eli eilen, no aikaisemmat videot on tehty eilen ja nyt on sitten seuraava aamupäivä kyseessä. Eli yhteenvetona muutama asia. Kimppakyydit, perustetaan yhteinen pappiryhmä voimistelijoiden ja aikuisten välille, niin tieto kulkee. Sitten pitäkää huoli siitä empaattisesti, että jokaiselle tulee tasaverran niitä kuljetuksia. Joukkuejohtaja hoitaa siis kisakyydityksiä, niissä ei tarvitse siis sen enempää ihmetellä, olla vaan vapaaehtoisena vanhempana paikalla. Ja sitten vielä ihan liittyen tuohon niin kuin julkisen liikenteen käytöstä näiden kyyditysten osalta, niin se on tosiaan ok, mutta sitten kannattaa niin kuin tsekata, että voimistelija ehtii ajoissa harjoituksiin paikalle. Kielet myöhästymiset on ihan niin kuin ok, mutta tulee toistuvaa myöhästymistä, niin sitten aina tällaisessa joukkuelajissa, kun yksi on poissa, niin ei oikein pystyä saamaan tasapainosta harjoittelua siitä aikaiseksi heti siitä alusta, niin se on vähän hukkaa heitettyä aikaa ja kaikkien osalta, niin se on vähän tyylisää sitten. Niin mun mielestä se on vanhempien vastuulla pohtia näitä kyydityksiä, että miten ne saadaan hoidettua silleen, että voimistelija ehtii ajoissa paikalle. Ja siihen aina löytyy ratkaisuja, joko sitten pitää siirtää harkka-aikoja, joita kannattaa neuvotella sitten seuraajohdon kanssa. Nyt mä hei lähden tässä sateisessa Lontoossa eteenpäin, kun bussi näköjään tuleekin tuolta. Tosi mahtavaa, että olit mukana ja tällä kertaa vähän tämmönen kyydityshenkinen päivitys. Niin ensi kertaa, moikka!